Tervehdys. Tässä joulusshoppailua täällä Lialahdessa. Mä kävin tuolla Bokmanilla äsken, niin kattoisi tavaraa, ja mä laitoin koneeseen rahaa, mä sain puhasta voittoa 25 euroa. Ja sit iski nälkä, niin mä kävin tässä Tapolalla syömässä makkaralounaa. Tai oikeastaan siellä on lounassa, siinä oli valkosipuli, perunaa ja makkaraa plus kahvi, niin se maksoi 5 euroa. Ja nyt te tietysti jännitätte, että mitähän makkaraa mahtoi olla. No, se sattuu olemaan savu-suomi-makkaraa. Mutta tosiaan, vitonen meni siihen, että nyt on vielä 20 puhasta choppailurahaa. Että ei olekaan, kun pussiin meni 1,74, niin paljon se tekee kahdella, kun kertoo 3,48, onko siinä jossain kohtaa. Ja 1,70, on se melkein 4 euroa. No, ei tässä nyt pää skudaa, kun on niin innoissa. Joo, mutta tosiaan, niin sen verran tässä olisi vielä reilu 16 euroa fyrkkaa käyttää. Ja silloin ei ole nämä jouluostokset tänään maksanut mitään. Ei mitään, tästä jatketaan ihmettelyyn.